Terve. Terve. Mitä se Mikäs teki? sulla nyt murheena on? Älä kuvaa! Se on kielletty! Sä nyt et ala täällä yhtään saata. Komentelemaan ketään. Hei, mua ei kuvata ilman lupaa. Kuvaa ilman lupaa. Mahditte vaan. Kuvatko ilman lupaa? Mulla on tässä hyvä ote. Älkää nyt! Kuvatko ilman lupaa? Anno. Suomen poliisi pistää mulle vastaan! No niin, pistää. Tämä yrityy. Joo, se... Nonni. Nyt pääsi Hauskaa. Oh. Saatana rapinat! Näin Turussa. Mikäs ihme ukkeli sä oikein oot, kun sä nyt tommoseksi heittäydyit? Apina saatan.